Kun pohdit sinulle sopivaa alaa tai koulutusta, Keudan hakeutumispalvelut ovat apunasi. Vertaile Keudan koulutusoppaasta tai nettisivuilta tutkintojen ja koulutusten sisältöjä. Jos tarvitset apua pohdintaasi, neuvomme ja ohjaamme sinua opinto- ja urapolun löytämisessä. Jatkuvan haun hakulomake löytyy koulutuksen sivulta. Täytäthän hakulomakkeen huolellisesti. Saat lisätietoa hausta sähköpostiisi. Opettaja haastattelee sinua ja kertoo sinulle koulutuksesta lisää. Ohjauskeskustelussa käydään läpi vahvuutesi, kiinnostuksen kohteesi ja urasuunnitelmasi. Jos äidinkielesi ei ole suomi, sinun suomen kielen taitosi kartoitetaan. Alan opettaja haastattelee kaikki hakijat ja lopuksi koulutusjohtaja tekee valintapäätökset. Autamme sinua, jos et tullut valituksi koulutukseen. Lisätietoa hakeutumisesta saat Keudan nettisivuilta. Ota rohkeasti yhteyttä Keudan hakeutumispalveluihin kaikissa hakeutumiseen liittyvissä kysymyksissä.